Fuck. Nyt hyvät ihmiset, tapahtui mitä ei olisi saanut tapahtua. Eli mä kuvasin saatana koko tän kolmannen erän ja mulla sitten toi akku lähti irti tosta puhelimesta. Hävis kaikki, koko kolmannen erän, mitä mä olin tähän asti kuvannut. Tilanne on kuitenkin se, että onko se nyt... No tässä on nyt ylivoimaa. Ylivoimaa meille. Tuleeko tappelua? Ei, katsotaan. Tässä ei ole peliaikaa edes paljonkaan jäljellä. 4-1 ja... Mitä tossa nyt sitten lukee? 14, kun siinä lukee. Voihan vittu, meni koko tuota toi erä pilalle. Ei voi mitään, sori vapojat. No, nehän on vaan tehnyt maaleja tässä erässä, et sinänsä. En mä tiedä, ottiko jotain menettänyt nyt. Kolmas erä tosiaan 14 ja 39. Voihan vittu. Pahoillani pojat. Tai itse asiassa mä menen nyt katsoa tonne. Kuvataan vaihteeksi vähän tuota vastustajan hyökkäyksiä tässä. Toi mun kuvauskulma tuolla oli kyllä niin ankea, että... Ja totta, täällä johtuu vähän niinku... Nostelee näitä pulloja täällä vaan. No! Paitsi jo perkele. No! Oliko se paitsi? No! Eipä tässä sitten kurjuutta kummempaa. Tässä on niinku alta 4 minuuttia, ei kun alta 5 minuuttia peliaikaa ja tota 4-1 tappiolla. Eihän tää nyt kovin... jos tähän tulee jäähy nyt... Oho! Mun mielestä niin molemmat kyllä... Ei vittu, se oli BG. Älä nyt BG. Älä BG, please. Älä, minkä pappa ei tykkää. Se oli Juunatan vai? No niin. Nyt saatiin se kavennus. Meillä on vielä 3,5 minuuttia aikaa. Meillä on 3,5 minuuttia aikaa jäljellä vielä tätä taistoa. Ei tää ei ole missään vaiheessa vielä hävitty, hyvät ihmiset. Ei missään vaiheessa. Tässä pitää nyt vaan niinku rinta ylös ja... Rinta ylös vaan tässä näin ja... Oi vittu, tää menee tiukaks nyt. Sanneen vielä kertoa, että sen aikana kun mä oon ollut huoltaja tässä joukkueessa, niin ei olla hävitty otteluakaan. Ja monta ottelua tässä on kuitenkin menty. Eli otetaan nyt te pojat semmonen, kalastetaan semmonen yksi kiva jäähy tähän.
Aha. Jumalauta, nyt jäähy tähän näin Bluesille, niin saadaan vielä vähän peliä tähän. Olisi kiva saada tää maali tähän näin nyt. Vitsi, olisi niin hienoa. Olisi niin hienoa. Saatais se paine tuohon loppuun vielä. Näin. Samaa mieltä Kenan kanssa, että painetta sinne nyt. Nyt pojat, tsemppii nyt. 17 ja 11 vissiin. No niin. Jos minä olisin nytten valmentaja, mä ottaisin maalivahdin nyt pois. Ja kuumat kaverit kentälle. Mutta katsotaan, tässä on nyt vielä peliaikaa jäljellä sen verran, että jos me saadaan nyt yksi tähän näin, niin aika kiva. Olisi kiva semmonen helvetinmoinen lottomaali tohon noin nyt. Kyllä mä nyt toi, kyllähän niinku pojat on pelannut kyllä niin hienosti, että toivotaan nyt semmonen. Helvetin huono tsägä vaan on ollut tänään. Otetaan vähän ennakkoa tässä. Painetta vaan nyt tonne taakse. 2 minuuttia jäljellä tätä koitosta. Kaksi maalia tappiolla ei ole jääkiekossa. Voi vittu, BG! Älä nyt vaan sano, että liru sisään vielä. Hei! Tuomari! Eikö se ole ihan selvä, saatana niskaan? Mä vaan nyt pelkään sitä, että... Ei. Oi vittu, se oli vielä vieressä tuomari siinä. Perkele! Noniin, Niko tulee pois. Nyt haetaan ratkaisuja. Meikä lähtee toiselle puolelle. Ja nyt viimeinen koitos. Nyt lähtee. Se oli